Lasinpuhaltajana mä oon sellainen aika hätäinen, niin kuin on monet lasinpuhaltajat. Ja tykkään harjoitella kaikkea uutta ja ottaa selvää asioista. En koe mitään esteitä siinä eteenpäin menemisessä ja usein aika kovalla intensiteetillä tähtään kaikki voimat siihen, mitä just sillä hetkellä ollaan työstämässä. Tähän näyttelyyn niin mulla on ollut aika sellaisia vapaita muotoja mukana ja mä yleensä lähden siitä, että mä teen piirroksen kokonaisuudesta ja sitten se on silleen jännä, että piirtämällä tulee kaikkia muotoja ja erilaisista piirustusvälineistä johtuvia semmoisia erityyppisiä malleja siihen työskentelyyn. Ja sitten mä lähden miettimään, että miten se toteutetaan lasista. Ja silloin on hyvin tarkkaa seurata sitä kuvaa, että mikä on tehty. Mä oon aika paljon tehnyt töitä noiden lasivärien kanssa, niin mulla on päässä aikamoinen semmoinen kokoelma semmoisia värejä, mitä mä yleensä käytän ja mitä mä oon tottunut käyttämään. Ja mä etin niistä uusia yhdistelmiä sitten kun teen uutta näyttelyä, niin kokeilen aika paljon uudenlaisia asioita siinä. Yleensä näyttelyt vie työskentelyä eteenpäin. Alun perin mä oon tehnyt ihan kouluajoista lähtien sellaisia inkalmotöitä. Ja inkalmotekniikassa yhdistetään ihan tasaisia väripintoja, jotka on tosi huolellisesti tehtyjä ja siinä näyttäytyy nämä värit tosi puhtaina. Siinä on noin 400 väriä käytettävissä, jossa on transparentteja ja opaalivärejä, kaikenlaisia. Ja näiden inkalmotöiden avulla niin mä silloin tutkin aika paljon niitä erilaisia värejä, miltä ne näyttää päällekkäin. Siinä värimaailman tekemisessä niin mulle on tärkeää se opaali ja transparentin suhde, että mikä näyttää varjolta ja paljonko eri värit tarvii tavallaan vastapainoa toisistaan niissä yhdistelmissä, niin voi sanoa, että mä teen aikamoista sekamelskaa nyt näistä kaikista väreistä, mutta toisaalta siinä on hyvin tarkkaa keskittyä siihen, mitä on tekemässä, että siitä lopputuloksesta tulee sitten hyvä. Mä oon käyttänyt jätelasia sulatustöissä nyt ehkä 5 vuoden ajan. Ja mä kerään semmoista materiaalia, mistä mä teen niitä, että se riippuu vähän siitä aina, mitä on saatavilla, minkälaisia töitä sitten saa tehtyä. Ja se on ollut tosi mielenkiintoista. Se on ihan erilaista kuin puhaltaminen, että siinä mä en pysty itse vaikuttamaan niihin muotoihin ihan kauheasti ja myöskään siihen lopputulokseen mä pystyn vaan arvioimaan, että suurin piirtein, että mitä siitä saattaa tulla. Ja se on tuottanut hirveästi hyviä tuloksia ja koitan etsiä uusia muotoja niihin ja tykkään siitä paksuudesta, miten sitä lasia on niissä töissä. Tää valot ja varjot tulee niissä aika tärkeiksi ja sitten sellaiset erilaiset värikerrokset, niin ne pääsee elämään niissä töissä. Jätelasin käyttäminen on ollut mielenkiintoinen ajatus, joka on syntynyt sillä tavalla, että kun me joudutaan heittämään pois tosi hienoa jätelasia ja on filigraania ja paljon kaikkia värejä ja mä oon halunnut tehdä sille asialle jotain, että saataisiin nämä käyttöön ja se on ollut kauhean kivaa, että niitä pystyy hyödyntämään näissä töissä. Mä työskentelen Nuutajärvellä Lasikomppaniassa ja Lasikomppania on lasihytti, jossa on mukana paljon lasinpuhaltajia ja muotoilijoita ja siellä valmistetaan suuri osa suomalaisesta taidelasista tällä hetkellä, jota taiteilijat tekee ja jätelasin kannalta niin
siinä on tosi paljon semmoista hienoa materiaalia, mitä sieltä tuottaa, että sieltä mun on hyvä poimia sitten näihin töihin niitä hienoja erivärisiä lasin palasia ja siruja ja rikki menneitä töitä. Tähän näyttelyyn tein työn nimeltä Kurpitsaportti. Ja tämä on ollut mun mielessä tosi pitkään, koska olen itse kävellyt tämmöisestä Kurpitsaportista läpi ja se oli niin hirveän elämyksellinen ja kiva paikka mun mielestäni, että mä halusin luoda sen tähän näyttelyyn. Tämän näyttelyn nimi on Sadonkorjuu ja tämä on niin kuin tavallaan monenlaista korjuuta. Tämä on mun omakohtaisesti, niin tämä on mulle sellainen niin kuin jonkinlainen välietappi tässä, että mä oon tehnyt näitä jätelasitöitä aika pitkään, enkä ole paljon niitä esitellyt muualla. Ja tässä näyttelyssä ne saa tilaa sille ja mä oon kiinnostunut siitä, että miltä ne ihmisten mielestä näyttää. Oon kiinnostunut kuulemaan siitä ja myöskin itse näen ne ehkä vähän eri silmiin kuin siellä työn touhussa katseltuna. Ja sitten tämä sadonkorjuunäyttely liittyy tähän aikaan. Mä oon tehnyt näitä töitä nyt niin kuin kesän jälkeen ja onneksi on saanutkin tehdä niin, että mulla on tätä luontoa ympärillä ja puutarhaa ja olen nähnyt kypsyviä omenoita ja muita hedelmiä, että tässä on se teema ollut hyvin lähellä ihan tässä niin kuin työprosessissa koko ajan. Ja sitten myös niiltä osin tämä on sadonkorjuu, että siellä on tällaisia hedelmämalleja ja sellaista runsautta ja värejä, jota syksyllä erityisesti esiintyy. Sitä mä oon halunnut tuoda tässä julki. Mun töissä on tosi paljon kasveja ja olen käyttänyt kaktuksia malleina ja kukkia ja lehtiä ja puiden rakenteita. Mä itse tutkin niitä aika paljon ja jotenkin ne tuolla päässä sitten tuottaa nämä näyttelyesineet niille semmoisia malleja ja väriyhdistelmiä, jotka on ominaisia kasvimaailmassa. Ja mua kasveissa kiehtoo se, että tavallaan jokainen kasvi, kun se kasvaa, niin siihen tulee tietynlainen tasapaino niin, että se pysyy pystyssä ja niin kuin eri osat kasvaa eri suuntiin sillä tavalla, että ne on jotenkin luontevasti siinä asettuneena, niin mä etin semmoista samanlaista tasapainoa usein töissäni. Että se liittyy siihen tekoprosessiinkin, että se lasi, kun se on siinä pillin päässä, niin mielelläni teen esineitä, jotka siinä lasinpuhallusvaiheessa niin tavallaan löytää semmoisen oman tasapainon siinä mallissaan ja painossaan. Nuutajärvi työyhteisönä on semmoinen tosi uniikki paikka. Et meillähän on täällä niinku alla tämä mieletön historia lasikylänä. Ja mä oon käynyt itse Nuutajärvellä lasikoulun. Rakennukset sinällään on hyvin tuttuja, mutta ihmiset sen niinku kylän tekee sitten. Et siellä on semmoinen hyvin kiva verkosto, että tehdään hyvin paljon yhdessä töitä. Ja taiteilijan työ on vähän semmoista sanotaan yksinäistä, mutta se on myös yrittäjän työtä ja siellä on paljon niin kuin yksityisyrittäjiä, niin silloin se on tosi hyvä, että on tämmöinen niin kuin verkosto, kenen kanssa toimii. Ja toimii niin kuin yksistään, mutta on tavallaan kuitenkin suurempi kuin yksi. Mä toivon, että tässä näyttelyssä kävijä kokisi näitä värejä samaan tapaan kuin miten mä niitä näin. Ja onnistus nauttimaan semmoisista lämpimistä sävyistä, mitä tähän on erityisesti kerätty. Sitten tässä on hiukan tämmöistä juhlallisuutta ja kiiltoa näissä töissä. Mä toivon, että se tuo semmoista niin kuin sadonkorjuun voimaa ja runsautta tähän.